Paskavilli siis. Vahteramäen haavasuola. Tulehan nyt. 2 hevosta. Ja Eemeli saattoi panna Eemelin isää kakkoseen. Kuuli persä! Hei, Chillis, nyt saat nähdä kuinka kiivetään. Paljonko näitä puukkeleita on kertynyt? Oletko laske? Niitä on 4. Hauskaa. Kesä ja Ravnet saa. Ja nyt mä tuun. Saisinko sun numeron, kun omani mä katosin? Isku rokone, ei enää pelitä. Terve, ensi. Mennäänkö me? Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Vittu mikä toi on! Brutaali! Ovi jambo! Läski! Potilas!